Näin lähtee ylivoima pyörimään. Sedla päädyn kautta Kaveville. Muratov siinä harhauttaa oman kärjen, eli Sippalan. Kantola loukaus, se on hyvän näköinen laukaus, menee vähän ohi. Sedlak Kantolalle. Sedlak. Pääsee kävelemään sieltä, toi jo Sedlakin. Se on lempitontti, kun tosta pääsee astelemaan sisään ja sen jälkeen laukomaan. Nyt tulee muuten sitten Ville Sippala sen verran hirmua. Herranen aika, minkä alivoimamaalin toi jätkä tekee. Se on ollut useita pelejä Hermeksen paras pelaaja. Nyt sitten räjähtää. Katsokaa tätä vielä kerran. Herranen aika, minkä se vetää hatusta. Useampi kaveri kahville lämärin takaa yläkulma. Ei hyvänen aika. Tämä on yksi hienoimpia alivoimamaaleja, mitä on pitkään aikaa nähnyt. Ville Sippala tuo kotijoukkueen maalin päähän. Kuin salama iskusta, toi äijä on ihan käsittämätön pelaaja. En voi ymmärtää, miten toi jätkä siis tekee tätä ottelusta toiseen. Ville Sippala on hirvittävän hyvä jääkiekkoilija.